tervehdys ja heti ensi alkuun pahoittelut tästä sateesta. Taisin tuoda mukanani sen Englannista, kun piti lähteä alkuviikosta karkuun näitä Suomen helteitä aina turvalliseen Lontooseen, jossa olikin oikein miellyttävästi sadetta, tuulta ja 10 astetta alhaisempi lämpötila kuin täällä Suomen syyshelteissä. Oli siellä yksi jalkapalloottelukin, mutta katsotaan sitä myöhemmin. Niin, kesä on tietysti mietintöjen aikaa ollut täällä Suomessa ja nyt kun Yleisradion rahoitusratkaisu saatiin aikaiseksi, niin voi tietysti kysyä, miksi ihmeessä yleläisiä täytyy pitää löysässä hirressä kesän yli, kun vasemmistoliitto ja vihreät saivat 4 pikkuruisen pientä kosmeettista muutosta tähän Ylen rahoitusratkaisuun aikaiseksi, niin kai se nyt olisi voinut tehdä yhtä hyvin kesäkuun lopussa, niin kuin tarkoitus ja määräaikakin oli. Mutta ehkä oleellisinta on kuitenkin se, että parlamentarismi säilyi, tosin ehkä rimaa hipoen, kun vuodesta 1948 Yle on ollut eduskunnan eikä suinkaan maan hallituksen valvonnassa. No, mitä tästä seuraa? Tietysti se, että Yleltä leikataan vuoteen 2027 mennessä 66 miljoonaa euroa. Ja nyt kysymys on, että alkavatko YT:t heti vai vasta ensi viikolla, koska se on jo selvää, että totta kai Ylessä on näihin varauduttu ja YT:t sieltä tulevat. Helsingin Etelärannan työnantajapalatsissa oltiin torstai-aamuna lähes tulkoon nostalgisissa tunnelmissa, kun SAK-laisen teollisuusliiton johto saapui käynnistelemään teknologiateollisuuden työnantajien kanssa työehtosopimusneuvotteluja. Ei nyt sentään mitään menneiden aikojen tupoa, mutta kuitenkin isoista asioista tässä on kyse sen verran suurista liitoista ja suuresta alasta, että tässä luodaan ehkä pohjaa kaikkien suomalaisten tuleville palkankorotuksille. Haetaan sitä niin sanottua yleistä linjaa ja nähtäväksi jää, hakeeko Teollisuusliitto myös jonkinlaista hyvitystä näihin hallituksen toimesta ajettuihin työelämäuudistuksiin, joita on jo toteutettu ja joita osin on eduskunnassa vireillä. Ainakin paikallisesta sopimisesta on varsin paha kiukutella, sillä nimenomaan teknologiateollisuudessa on jo pitkät perinteet siitä, miten asiat paikallisesti sovitaan. Tuntuuko siltä, että Yhdysvaltain presidentinvaalikamppailusta on vähän puhti pois? Nimittäin Donald Trumpin kampanja tunnetusti varautui käymään oikein kunnolla istuvan presidentin Joe Bidenin kimppuun. Ja nyt on sitten vähän ehkä fokus hukassa, kun vastassa onkin Kamala Harris. Ja tuorein käänne on tietysti se, että Donald Trump on ilmoittanut, että ei enää lähde uusiin televisioväittelyihin Kamala Harrisin kanssa. No, jos tämä nyt Euroopan näkökulmasta näyttää jotenkin selkeältä, niin meidän kannattaa aina pitää mielessä kuitenkin se, että ne asiat, mitkä Euroopasta käsin näyttäytyvät jonkinlaisilta, niin eivät välttämättä ole ollenkaan niitä, joiden perusteella amerikkalaiset äänestysratkaisuja tekevät. Se on nähty aiemmin ja aikaisemmissakin vaaleissa, että ei kannata hirmuisesti nuolasta tässä mihinkään suuntaan. Niin siitä jalkapalloottelusta. Englanti tietysti voitti Suomen 2-0. Se ei sinänsä yllätä mitään, mutta tietysti vähän se, että Suomi lähti tässä kokeilemaan. Palloliitto oli ihmetellyt sitä, että miksi suomalaisia oli paikalla vain 700, kun Suomen kiintiö oli peräti 1700 vieraskannattajaa tähän otteluun. Ehkä Suomen kannattajat tiesivät Palloliiton markkinointia paremmin, että Suomi aikoo lähteä tämmöiseen kilpailulliseen otteluun Wembleylle tekemään kokeiluja. No, vielä urheilusta sen verran, että tässä on kuulemma jonkun verran kannettu huolta siitä, että lapset leikkivät nykyään eläimiä. Niin, tämän uuttahan tässä ei ole ainakaan Tampereella. Siellä on jo vuosikymmeniä pakotettu pieniäkin lapsia pukeutumaan Ilveksen vetimiin.